Moikka kaikki! Ja tervetuloa mun uuden YouTube-videon pariin. Tässä videossa käydään vähän läpi uutta gameblogia, eli me saatiin tänään uusi gameblogi, joten voitais vähän käydä lueskelemassa sitä ja tälleen. Elikkäs maaliskuu 2026 blogi. Ratsastusfestivaalit. Ja moni varmasti kyllä tietääkin jo, että ratsastusfestivaalit on tulossa huomenna. Ja me oikeastaan tekkiinkin siitä tuon Jorvikin tulevia tapahtumia videoon, niin käykää ihmeessä katsomassa myös se, niin näette, että mitä kaikkea kivaa on tulossa parin viikon aikana. Mutta tosiaan meillä on tulossa tää ratsastusjuhla, ja no luetaan tästä nyt jonkun verran tätä ja tälleen. Elikkäs hei kaikki Star Fam. Oletko jo kyllästynyt minuun? Harmi, niin surullista, että olen palannut. Olen sulanut talvifestivaalien jälkeen, joten kevään lähestyessä ja paikallisen tarinasuunnittelijan blogikirjoituksen myötä se voi tarkoittaa vain yhtä asiaa. On festivaalin aika, kulta. Puhun tietenkin ratsastusfestivaaleista. Esituotantovaiheessamme 2 viikon jakso, jonka aikana istumme alas, suunnittelemme, laajennamme, ideoimme ja teemme kaikkea hauskaa. Jo kauan sitten tammikuussa aloimme keskustella ratsastusteemasta. Tähän mennessä ratsastusfestivaalien teema on ollut hienostunut ja englantilainen ratsastus. Mutta kun tarkastellaan ratsastuksen määritelmää, ratsastukseen liittyvä tai sitä esittelevä, sen pitäisi sisältää muutakin kuin vain englantilaista ratsastusta. Aluksi meidän piti avata teemaan mahdollisuuden sisällyttää tulevaisuudessa muutakin kuin vain englantilaista ratsastusta, joten tämän vuoden festivaaleille emme voineet lisätä muita ratsastuslajeja, mitä teemaan avaaminen sitten tarkoittaa. Okei, tässä vähän näkyy kuvia. Se tarkoittaa nykyisten rajojemme rikkomista. Pelkästään englantilaisen ratsastuksen sisällön luominen alkaa jonkin ajan kuluttua tuntua hieman toistuvalta. Halusimme laajentaa ratsastusfestivaalia hevoskeskeiseksi tapahtumaksi, joka juhlistaa ratsastajien ja hevosten välistä sidettä ja kaikkien hevosaiheista. Niinpä aloimme tarkastella vastaavia tosielämän festivaaleja ja näytöksiä. Nimittäin Ruotsin kansainvälistä hevosnäyttelyä. SIHS on yksi maailman suurimmista hevostapahtumista, joten miksi emme ottaisi inspiraatioita mukaan yhteen Jorvikin suurimmista hevostapahtumista? Me kaikki suunnittelijat olemme melko viehättyneitä SIHS-hassujen juttujen määrästä. Keppihevosurheilua, hauskoja esityksiä ja Sletlannin estejuoksua. Muutamia mainitakseni. Miksipä ratsastusfestivaaleilla ei olisi jotain hassua? Onneksi meillä SSE:llä työskentelee aika monta hassua ihmistä, ja meillä on ollut useita hassuja intohimoprojekteja. Projekteja, joita teemme huviksemme toivoen, että ne jonain päivänä päätyvät peliin, joten kun meille on tarjolla hevosmaskotti ja pomppuhevonen, emme yksinkertaisesti voineet kieltäytyä. Okei, joo, tuosta mä tosiaan näkinkin vähän TikTokia
Ja oikeastaan eilen tuli tuonne Instagramin puolelle tuli tuosta hevosmaskotista ja pomppuhevosista tuli tommonen pieni video. Käykää ihmeessä katsomassa Starsapplen Instagramista siis. Näin päädyimme MC Horseen. Ja siinä kaikki. Mitä sanon asiasta, jätän heidät kerrottavakseen teille kaiken, kun festivaalit alkavat. Tai rehellisyyden nimissä luulen, että ne 2 suunnittelijaa, jotka nappasimme ja laitoimme mikrofonin eteen ohjeiden kanssa, huuda kuin olisit jumissa hevosasussa, kertovat teille kaiken. Eli tässä on jotakin pientä kuvaa, eli me saadaan tällainen joku ihmeemaskotti, mä en tiedä mitä, ja tässä vieressä on ilmeisesti joku päivittäinen tehtävätaulu, luulisin. Sen näkee sitten. Mutta sopeutuminen elämään hevosasussa ei ole helpoin tehtävä, ja festivaalin järjestäminen hevosasussa on vielä vaikeampaa, joten heitä autetaan monella tavalla. Olipa kyse sitten kaikkien aktiviteettien sujuvan suunnittelusta tai MC Horse-Fasen ja hänen rakkaan takamuksensa välisen tiimityön parantamisesta. Ja nyt pomppivat hevoset. Pyysikö ohjaaja meitä antamaan festivaaleille lisää kevään tunnetta? Vai olemmeko vain intohimoisia hölmöjen asioiden suhteen? Emme kai koskaan saa tietää, mutta jos satumme olemaan todella intohimoisia hölmöjen asioiden suhteen, ja jos meillä sattuu olemaan ohjaajia, jotka ovat todella intohimoisia hölmöjen asioiden suhteen, saatamme vain ahtaa mukaan vielä enemmän hölmöjä asioita. Jo pitkään ratsastusfestivaalien yllä on liejunut tietynlainen pimeä ratsastajan muotoinen pilvi. Tarina, jota monet veteraanipelaajat ovat pelanneet yhä uudelleen joka vuosi. Mutta festivaalin uudelleen muotoilun ja tämän tehtävän yleisen väsymyksen myötä tehtiin johtokunnan kuntapäätös siirtää se pois ratsastusfestivaalien alueelta. Joten tämä on viimeinen vuosi, kun Sabine pilkkaa sinua ratsastusfestivaaleilla. Eli tämä on viimeinen vuosi, kun on noita ratsastusfestivaaleilla on tolle Sabinalle noita tehtäviä. Eli jos sä haluat ne tehdä, niin kannattaa tänä vuonna sitten tehdä, niin et sitten missään mitään. Minä suojelen sinua. Hän ei voi enää satuttaa sinua, rakas kukkani. Takaisin uuden sisällön pariin. Jennikan iloksi emme lisää yhtä, emme kahta, ei, Tämä kyllästytti nopeasti. Lisäämme 4 uutta kilpailua, joten voit nauttia pikajuoksuista ja pomppimisesta eri ratojen läpi. Kuulin jopa, että saamme kokea jännitystä hyvin kaukaisesta menneisyydestä, jotkut saattavat jopa sanoa, että se on osa perintöä. Eli me olemme saamassa 4 uutta kilpailua. Ja just noita niitä ihania, mä en tiedä mitä ne on semmosia vähän niinku hevosen muotoisia semmosia, joilla pompitaan eteenpäin. Niin semmosia on kans tulossa tähän peliin, mutta mä en tiedä, onko se niinku yksi osa kisaa vai mitenhän tää nyt sitten on. Lisäksi hevoskeskeisen teeman mukaisesti tämän vuoden festivaalilla on täynnä hevosista kertovaa vitsailua. Ratsastustehtävää, hevosen löytämistä, eikä siinä vielä kaikki. Kuka laittoi näin monta hevosta
hevospeliin. Okei, elikkäs me olemme saamassa myös hevosista kertovia vitsailuja, ratsastustehtävää ja hevosten löytämistä ja monta uutta hevosta on tulossa. Hevosia, olen iloinen, että mainitsit ne, koska siinä mielessä Pissasy Pony, mitä tuo sanotaan, Pissasi, en tiedä miten tuo sanotaan, anelee näyttämään minulle liikkeitään, joten minun on mentävä. Olen rehellinen, en ole koskaan nähnyt kenenkään pomppivan, joten olen todella innoissani nähdessäni tämän. Toivottavasti näemme teidät kaikki pomppimassa festivaalialueella MC Horsen Kepposten rinnalla tänä keväänä. Hei hei! Elikkäs tällaisia on siis tulossa. Elikkäs ne on niinku tollasia, mä en tiedä, siis näitä on myös niinku, mä muistan, että mulla on joskus pienenä mä oon mennyt tollasella. Eli tää on tämmönen niinku, tämmönen hevonen vähän niinku, ja sit sillä mennään sille eteenpäin. Niin mun mielestä on jotenkin niin ihana ajatus, tai tälleen. Mutta joo, eli tässä oli tosiaan kaikki, mitä nyt ollaan niinku tulossa tässä festivaalin aikaan. Tietenkin kaikkia muutakin on siis tulossa, mutta tässä on nyt ainakin nämä kaikista tärkeimmät, mitä on siis tulossa. Elikkäs paljon uusia hevosia ja kilpailuja ja tehtäviä, joten mä oon kyllä oikeasti tosi innoissani tästä. Kertokaa tosiaan kommenteissa, että ootteko te innoissaan tästä, eli tosiaan huomenna alkaa tää festivaali. Ja joo. Mutta joo, eiköhän tää video olisi tosiaan tässä. Kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit. Tykkää videosta, tilaa mun kanava ja muista pistää ilmoitukset päälle, niin missä on mun seuraava video. Ja me nähdään ensi videossa. Heippa!